Nyt on aika! Nyt me laskemme kaikki 9 planeettaa. Hyvä, Leo! Sinä osaat sen! Oletko valmis? Kiva! Nyt lasketaan! Merkurius kohtaa auringon. Se planeetta on 1. 1. Venus-planeetta on 2. 2. Venus on suuloinen. Maapallomme on 3. 3. Laulan sen on 3. 3. Mars on seuraava ja 4. 4. Naapurimme 4. 4. Kun Jupiter on 5. 5. Saturnus on 6. 6. Saturnus on Uranus sai 7. värisen. Neptunus 8. samoiten. Pluto numeromme viimeinen. 9. Pluto tuo on pikkuinen. 9. Täydellistä. Huippua!